Ensimmäinen luotettavasti dokumentoitu jääkiekkoottelu pelattiin McGillin yliopiston oppilaiden kesken Montrealissa, Kanadassa maaliskuun 3. 1875. Myöhemmin Lord Stanley lahjoitti kiertopalkinnoksi kuuluisan pokaalin, mutta vanhalla mantereella pelattiin vielä jääpalloa. Kanadalainen taitoluistelija George Meagher järjestää ensimmäisen varsinaisen jääkiekkoottelun Euroopassa 1897 Pariisissa. Kanadalaiset säännöt otetaan Euroopassa käyttöön 5 vuotta myöhemmin. London Princess Clubin perustaja B.M. Patton on aikansa tärkein jääkiekon kehittäjä. Uuden lajin tärkein virstanpylväs Euroopassa saavutetaan Pariisissa. 8 delegaatiota Ranskasta, Belgiasta, Sveitsistä ja Englannista perustavat kansainvälisen jääkiekkoliiton edeltäjän Ligue Internationale de Hockey sur Glace. Louis Magnus -kokouksen ranskalainen kokoonkutsuja äänestetään yksimielisesti liiton ensimmäiseksi puheenjohtajaksi. Liiton perustaminen tulee vaikuttamaan suuresti jääkiekon kehitykseen niin Euroopassa kuin muualla maailmassakin. Kansainvälisen jääkiekkoilun voidaan katsoa alkaneen vuonna 1910, jolloin sveitsiläinen vuoristokylä Le Havant isännöi ensimmäistä arvoturnausta EM-kisoja. Mukana kisoissa on myös kanadalaisista vaihto-oppilaista koostuva joukkue The Oxford Canadiens, mutta vain näytösjoukkueena, sillä onhan turnaus tarkoitettu vain eurooppalaisille pelaajille. Ennakkosuosikkeina turnauksessa ovat Saksa sekä Englantia edustava London Princess Club. Englanti varmistaa ensimmäisen mestaruuden 1-0 voitolla Saksasta, eikä edes tasapeli Belgiaa vastaan vie mestaruutta London Princess Clubilta. Mestaruuspystin ojentaa B.M. Pattonille Louis Magnus. Brittiläinen jääkiekkopioneeri Patton valitaan myöhemmin kansainvälisen jääkiekkoliiton puheenjohtajaksi, tosin pesti kesti vain muutaman tunnin. Max Schilling, yksi tulevista puheenjohtajista, pelasi Sveitsin joukkueessa. Tšekkoslovakian maajoukkue kopioi ensimmäisenä eurooppalaisena kanadalaisen pelityylin. Maalivahti Josef Kruus käytti alkeellisia suojia. Hän ainoastaan kääri kaulaliinan nilkkojensa suojiksi. Tšekkoslovakiasta tulee ensimmäistä maailmansotaa edeltävän ajan paras eurooppalainen joukkue 2 Euroopan mestaruudella. Oxford Canadiens dominoi eurooppalaisia sarjapelejä. Eurooppalaiset näkevät ensimmäistä kertaa todellista pohjois-amerikkalaista kiekkoa ensimmäisen maailmansodan jälkeen Antwerpenin olympiakisoissa 1920, johon osallistuu niin Kanada kuin USAkin. Lähinnä islantilaisista siirtolaisista koostuva Winnipeg Falcons hölyttää eurooppalaiset vastustajansa 2-numeroisin luvuin ja voittaa olympiakultaa. Toronto Granites edustaa Kanadaa toisissa MM-kisoissa Chamonixissa 1924. Ainoastaan USA pystyy uhkaamaan Kanadan maalivahtia Cameronia. USA maalivahti Lacroix, joka ei ole tähän mennessä päästänyt turnauksessa yhtään maalia, joutuu antautumaan 3 Kanadan Henry Watsonille. Watson iskee turnauksessa kaikkiaan 36 maalia lukemaan, jota tuskin ne koskaan tullaan rikkomaan. Tuomarina ottelussa toimii IIHF:n puheenjohtaja belgialainen Paul Lloyd. Lisäksi Lloyds pelaa turnauksessa myös Belgian maajoukkueessa. Kanada lyö USA maaleen 6-1 ja voittaa kultaa. Mitäpä olisivatkaan sveitsiläiset antaneet noin kaunista tappioluvuista, sillä he hävisivät omassa ottelussaan Kanadalle 33-0. Kultamitalit matkavat Kanadaan myös 4 vuotta myöhemmin. Sveitsin pronssijoukkuessa pelasi ainoastaan 16-vuotiaana Richard Bibi Toriani. Mit 7 år
in einen Trainer angekommen bin von einem Amerikaner, der hat mir das Kunstlaufen beibringen. Das habe ich brav gemacht, bis ich 13 war. Und dann haben mich meine Mitschüler und Kameraden ausgelacht und gesagt, ja, das ist doch ein Frauensport und das ist doch nichts. Nimm mal so einen Stock. Und dann habe ich das einmal gemacht. Und als ich den Stock in die Hand kam, bin ich halt ums Junge, links und rechts. Das ist nur dadurch gekommen, weil ich besser einen Schleifschuh fahren kann. In dem Moment hat es mich fasziniert. Bibi johti aikanaan kuuluisaa Nailain-ketjua, jossa pelasivat myös Pick ja Hans Gattini. Torriani pelasi kaikkiaan 3 olympiakisoissa ja hän lopetti uransa 2. maailmansodan jälkeen. Ruotsalaiset, jotka pelasivat vain jääpalloa 1920-luvulle asti, saavuttavat koko ajan enemmän uskottavuutta. Ruotsi nappasi jopa Kanadalta pisteen maalittomassa tasapelissä MM-kisoissa vuonna 1933 Prahassa. Jääkiekon suosio alkaa kasvaa ja vuonna 1930 päätetään järjestää olympialaisten lisäksi myös vuotuiset maailmanmestaruuskilpailut. Chamonixin kisoihin saadaan mukaan myös uusi maanosa, Aasia, kun mukana on Japanin maajoukkue. Tšekkoslovakia isännöi MM-kisoja tekojäällä vuonna 1933. Tšekkoslovakian faneilla riittää aihetta juhlaan. Onhan heidän maansa yksi Euroopan parhaista kiekkomaista. Mies Tšekkoslovakian kiekkomenestyksen takana on Josef Malecek. Prahan MM-kisojen suurimman yllätyksen järjestää USA:ta edustava Massachusetts Rangers, joka voitolla Kanadasta varmistaa maailmanmestaruuden. Voittomaalin ampui puolustaja John Garrison. Tuleva IHF:n puheenjohtaja, USA:n maalivahti Gary Cosby oli turnauksessa käytännössä ohittamaton. Kanada oli kokenut ensimmäisen tappionsa MM-kisoissa ja USA juhlii maansa ensimmäisiä kultamitaleja. Saksalaiset pettyivät 5. sijaan. He järjestävät 3 vuoden kuluttua olympiakisat Garmisch-Partenkirchenissä. Siellä nähdään ensimmäinen maalivahdin kasvosojus suojamassa japanilaisen Teiji Honman päätä. Olympiakisojen jääkiekon musta hevonen on Iso-Britannia. Tusinan verran brittipelaajista on saanut oppinsa Kanadassa ja he päihittävät opettajansa 2-1. Iso-Britannia voittaa olympiakultaa ja järjestää 2. maailmansotaa edeltävän ajan suurimman yllätyksen jääkiekossa. The last ice hockey match comes when Canada meets the United States. The latter, the only country with the remotest chance of even equaling the British team's final score. And the end is with Canada victorious by 1-0. So Britain's victory is confirmed. And for the first time we become the Olympic ice hockey champion. Ruotsin maajoukkue kantaa pelipaidoissaan ensimmäistä kertaa 3 kruunua MM-kisoissa vuonna 1938. Suomi oli ensimmäistä kertaa kisoissa mukana vuotta myöhemmin. 150 000 silmäparia todistaa Unkarin yllättävää venymistä tasapeliin Kanadan kanssa. Muissa otteluissa Kanada ei soru pistemenetyksiin ja se voittaa kultaa. Kanada todistaa jälleen mahtinsa kansainvälisessä jääkiekossa. Maailmansotien välisenä aikana Kanada voitti 11 MM-kultaa 12 mahdollisesta. Ensimmäinen 2. maailmansodan jälkeinen MM-turnaus pelattiin Prahassa, mutta Kanada ei kisoihin osallistunut. Saman aikaan IHF:n johdossa Lloydsin 25 vuoden aikakausi päättyy, uusi puheenjohtaja on Sveitsin Fritz Kraas. Prahassa Ruotsi oli matkalla ensimmäiseen MM-kultaansa peittoamalla Tšekkoslovakian sen maaperällä. Ruotsille riittäisi mestaruuteen tasapeli heikkoa Itävaltaa vastaan. Der schwedische König Gustav Adolf hat schon Glückwunschtelegramm
seine Spieler geschickt, großen Empfang vorbereitet in Stockholm, gratuliert zum WM-Titel. Mutta Itävalta ottikin ne 2-1 yllätysvoiton Ruotsista. Tšekkoslovakia sai uuden mahdollisuuden MM-kultaan ja odotukset kotikisoissa olivat katossa. Die Leute sind gekommen mit Geschenkspakete, Seele, wirklich große Seele voll mit Zucker, Saharin, Schweinenes, Schinken, alles Mehl. Tšekkoslovakia voitti maansa ensimmäisen MM-kullan kaatamalla USA:n. Jääkiekon maailmanmestari Jaroslav Drobnista tulee myöhemmin myös Wimbledonin kaksinpelin voittaja tenniksessä ainutlaatuaan. Vuonna 1949 Englannin kanaalin yllä lentokoneonnettomuudessa saa surmansa 6 Tšekin maajoukkuepelaajaa. 5 heistä oli ollut voittamassa olympiakultaa vuotta aiemmin. Vain 4 kuukautta tragedian jälkeen Tšekkoslovakia onnistuu voittamaan toistamiseen MM-kultaa. Tukholman kisoissa kaatuu nyt myös Kanada. Kansallissankareista tehtiin nopeasti valtion vihollisia. Kommunistit syyttivät lähes koko maajoukkuetta loikkaamisen suunnittelusta ja maanpetoksesta. Mukana oli myös myöhemmin Suomea valmentava Gustav Bubnik. Byly to paragrafy, že na tu smyčku to tehdy stálo, ale bohu dík jsme nebyli oběšeni, nedostali jsme tyto tresty. Takže celkem celá ta skupina byla odsouzena k více jak asi 74 letům vězení. Tšekkoslovakian jääkiekkoilu vaatii pitkän ajan toipuakseen pelaajien menetyksestä kaltereiden taakse. Samaan aikaan kansainvälisessä jääkiekkoilussa oli nousussa uusi mahti, Neuvostoliitto. Kirkkaimpana tähtenä joukkueessa oli Sevolod Bobrov. Я сейчас много вижу замечательных хоккеистов, похожих на Севолода Боброва. Но в исполнительном мастерстве, то есть в завершении атаки, умение забивать голы, все же я на сегодняшний день таких не вижу. Vladimir Zabrodski ennusti Neuvostoliiton vielä joskus hallitsevan kansainvälistä jääkiekkoilua, mutta monikaan ei veikannut Neuvostoliiton voittoa maan esiintyessä ensimmäisissä arvokisoissaan Tukholmassa 1954. Tulokasmaa ei kuvia kumarellut, ei edes kanadalaisen kovuuden edessä. He yllättivät nopeudellaan ja joukkuepelillään. Kanada on lyöty 7-2, ja Zabrodskin ennustus on toteutunut. Sevolod Bobrov saa MM-pystin lisäksi ensimmäistä kertaa mukana olevan parhaan maalintekijän palkinnon. Ruotsi on jo jäänyt 2 mitalien ulkopuolelle, mutta lähdettäessä Moskovan vuoden 57 MM-kisoihin joukkue pysyy edelleen samana. Ronald Stultz, Lars-Erik Lundvall, Tumba Johansson ja Lasse Björn ovat joukkueen runkopelaajat. Ratkaiseva ottelu käydään Neuvostoliiton ja Ruotsin välillä Leninin jalkapallostadionilla 50 000 katsojan edessä. Neuvostoliitto nousee 2 maalin tappioasemasta 4-2 johtoon vain 5 minuutissa. Ruotsi onnistuu nousemaan tasapeliin ja siitä saatu 1 piste riittää nostamaan Tre Kronorin maailmanmestariksi. Vuotta myöhemmin Oslossa nähtiin kuperkeikkoja kentällä ja sen ulkopuolella. Kanadan Connie Brodenista tulee ensimmäinen jääkiekkoilija, joka voittaa samana keväänä MM-kultaa sekä NHL:n Stanley Cupin mestaruuden. Kanadan kapteeni Harry Sinden, josta myöhemmin tuli Boston Bruinsin valmentaja, halailee voittopystiä kuin lasta, eikä huomaa vastustajan onnitteluja. Prahassa 1959 nähtiin yksi kaikkien aikojen jääkiekkoilijoista, kun Maurice Rocket Richard pelasi Kanadan joukkueessa. Kanada voitti jälleen mestaruuden ja
Al Dewsburyn taklauksia muisteltiin vielä pitkään turnauksen päättymisen jälkeenkin. Squaw Valleyn olympiakisoissa 1960 USA teki yhden jääkiekon suurimmista yllätyksistä voittamalla olympiakultaa. Maalivahti Jack McCartan oli mies USA:n voiton takana. Ratkaisevassa ottelussa USA löi Neuvostoliiton 3-2. Voittoa verrattiin USA:ssa siihen, että Kanada löysi amerikkalaiset baseballissa. Miracle on Ice, ihme jäällä, osa 1 oli käynyt toteen. Vuotta myöhemmin kanadalainen amatööriseurajoukkue Trail Smoke Eaters löi USA:n ja palautti lajin emämaan takaisin jääkiekon vallankahvaan. Viimeiset ulkoajalla pelattavat MM-kisat pidettiin Lausannessa Sveitsissä vuonna 1961. Kanadan oli lyötävä Neuvostoliitto 4 maalilla tai muuten mestaruuden veisi Tšekkoslovakia. Kun Neuvostoliitto kavensi Kanadan johdon 4-1, otti puolustaja Harry Smith kiukuspäissään huikan pullosta. Pullossa oli hierontaöljyä. Karvas makku katosi suusta viimeistään Norm Lennardonin tehdessä Kanadalle 5-1 johtomaalin. Kanada voitti jälleen maailmanmestaruuden, mutta tuskin kukaan olisi uskonut sen olevan viimeinen MM-kulta Kanadalle 33 vuoteen. Vuoden 1962 Colorado Springsin MM-kisoissa Tumba Johansson ja Ruotsi häiritsevät tilapäisesti suurmaiden kiekkohegemoniaa. Valmentaja Arne Strömbergin luoma uusi puolustukseen perustava taktiikka tehoaa ja Ruotsi voittaa MM-kultaa suomalaisillekin tutun selostuksen siivittäminä. Kansainvälisen jääkiekkoilun voimasuhteet helahtivat voimakkaasti, kun Neuvostoliiton valmennuksen johtoon astui kaksikko Anatoli Tarasov, Arkadi Tsernitsev. Joukkue oli kaikki kaikessa, tähdet vain osa kokonaisuutta. Anatoli Frisov on aikakautensa yksi parhaista. Hänessä korostuu neuvostokiekkoilun ihanteen, nopeus, taito ja lähes konemaiset suoritukset. Yhtäkkiä Neuvostoliitto on vailla todellisia kilpailijoita. Punakoneen höyrytessä täydellä voimalla Kanada päättää vihdoin lähettää parhaat mahdolliset amatöörit kisoihin, eikä ainoastaan yhtä seurajoukkuetta. Suomi saa järjestettäväkseen ensimmäiset MM-kisat vuonna 1965 ja Tampereella Kanada kokee historiansa suurimman tappion. Parhaasta mahdollisesta amatöörinipusta koostuva Kanada häviää Tšekkoslovakialle 0-8. Kanada ei kuitenkaan luovu uudesta systeemistä, vaan Viinissä vuonna 1967 mukana oli muun muassa NHL-uransa jo lopettanut Carl Brewer, joka vuotta myöhemmin mullistaisi Helsingin IFK:n pelityyli. Brewerin Kanada pelaa tasaväkisen ottelun Neuvostoliittoa vastaan ja johtaakin 1-0. Neuvostoliiton voitto yksittäisessä ottelussa ei pitkään aikaan ole ollut uhattuna. Onni on punakoneen myötä ja kiekko kimpoaa yli Kanadan maalivahdin Seth Martinin.
Neuvostoliitto voittaa 2-1 ja kyseessä oli viimeinen ottelu, jossa Kanadan amatöörijoukkue pystyi tosissaan haastamaan suuren ja mahtavan. Ottelussa Tšekkoslovakia vastaan Neuvostoliiton puolustajalegenda Aleksandr Ragulin hallitsee kaukaloa. Voitolla Neuvostoliitto varmistaa mestaruuden. Suomi aiheutti tänään Wienin Stadthallissa meneillään olevien jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailujen todellisen jymy-yllätyksen voittamalla erään ennakkosuosikin Tšekkoslovakian maalein 3-1. Eränumerot olivat 3-0, 0-1 ja 0-0. Tapahtui nyt ensimmäisen kerran, että Suomi pystyi voittamaan tämän maailman kuulun jääkiekkomaan ja ylipäänsä, että voitimme MM-kisoissa jonkin niin sanotun neljän suuren ryhmään kuuluvan maan. Ruotsia vastaan olemme tosin kahdesti pystyneet tasapeliin MM-mittelöissä. Unohtamatta ketään suomalaispelaajaa, niin silti on maalivahti Urpo Ylöselle annettava erikoistunnustus kerta kaikkiaan häikäisevästä työskentelystä. Vailla merkitystä ei ole sekään seikka, että maajoukkuemme valmennuksesta ja taktiikasta on syksystä alkaen vastannut Gustav Bubnik, entinen maailmanmestari juuri Tšekkoslovakian väreissä. Tšekit voivat nyt jos koskaan todeta oman koiran purreen ja pahasti. Vuonna 1968 poliittinen ilmapiiri on Tšekkoslovakiassa kireä. Neuvostoliiton ja Tšekkoslovakian kireät välit näkyivät tulevina vuosina myös jääkiekkokaukaloissa. Grenoblen olympiakisoissa Tšekkoslovakia voittaa Neuvostoliiton 5-4 yhdessä olympiajääkiekon parhaista otteluista. Tšekkoslovakia juhli voittoa kuin olisi voittanut kultaa. Mutta tasapeli Ruotsin kanssa tarkoittaa Neuvostoliiton ottavan jälleen kerran olympiavoiton. Mi sme mali mat maestrovstvo sveta v Prahe. Celý mančav bol pripravovaný tak, že na tomto majstrovstve sveta získame titul majstra sveta. To bolo tá nešťastná záležitosť, lebo už vojska boli u nás, tak sme si na jílovišti povedali, páni, tak keď teraz čo? Majstrovstvo sveta v Prahe nebude. Samozrejme, že tam celý mančav bol jedna ruka. A sme si povedali, tam, keď na tom mlade umreme, tak musíme ich poraziť, lebo už vojska boli u nás. Teraz všetci posielali telegramy, my sme boli zasypaní telegramami, len poraste a poraste. Rusov nemusíte nikoho inoť, len Rusov poraste. Tšekkoslovakia voitti lopulta Neuvostoliiton myös Tukholmassa 1969. Nämä kaksi ottelua ovat todennäköisesti tunteikkaimpia otteluita jääkiekon historiassa. Tšekkoslovakian kohdalla lataus ei enää muihin otteluihin kantanut ja Neuvostoliitto otti tappiostaan huolimatta MM-kultaa. Canada has pulled out of the World Hockey Tournament, and it looks as if it will be some time before there will be another game like this one, played with the Soviet Union on Boxing Day. The World Hockey Tournament this year will be held in Stockholm, not Winnipeg and Montreal. Canada has withdrawn from the tournament after a bitter dispute in Geneva over the issue of whether professional players should be included in our team. But the Olympic Committee President Avery Brundage has warned that the other countries would endanger their amateur status and their chances of playing in the 1972 Olympics if they take on the Canadian ice hockey professionals. It seems to me that this double standard where they're allowed to, under the sanction of
rather ludicrous rules of the International Hockey Association that they can have some countries field pros and insist on Canada sending over a young man without the same experience to me is a ludicrous situation and one which Canada has every justification for not participating in, because I think it is farcical, and I don't believe that Canada should be a doormat in a situation like that any longer. Canada has some pride too. Ensimmäinen eurooppalainen NHL-pelaaja Ruotsin Ulf Sterner pääsi amatöörin MM-jäälle Tukholmassa. Mutta edes Sternerista tai maalivahti Leif Honken Holmqvistista ei ollut pysäyttämään Neuvostoliittoa, joka otti jo 9. perättäisen mestaruutensa ja löi täten Kanadan ennätyksen. Vuoden 1972 kuuluisassa Summit Seriesissä 8-ottelun sarjassa kohtasivat ensimmäistä kertaa Kanada ja Neuvostoliitto parhailla mahdollisilla joukkueillaan. Punakoneen tähtinä toimi troikka Mihailov, Petrov, Harlamov, joka teki sarjan avauspelissä 4 maalia Neuvostoliiton 7. Tappio kotijäällä oli shokki kanadalaisille. Vain harvaa uskoi Kanadan kääntävän sarjan edukseen viimeisissä Moskovassa pelattavissa otteluissa. I remember getting on that airplane and all the guys, it was a different atmosphere. We were cocky. We were really cocky. And it was like, that's it, we're going over there and we're going to kick butts. Mutta Kanada oli jo kuilun partaalla hävittyään ensimmäisen Moskovassa pelatun ottelun. Kanadalaiset kritisoivat rajusti sarjan eurooppalaisia tuomareita. He tunsivat kärsivänsä epäoikeudenmukaisuudesta, sillä moni Kanadan rike olisi jäänyt NHL:ssä tuomitsematta. Suurimmat syytökset sai niskansa länsisaksalainen tuomari Kompalla. Give him 2 minutes penalty for elbowing. But he say to me, you bloody German referee. I say, okay, I give you 2 minutes more. Kanadalaiset onnistuivat lopulta kääntämään tunteenpurkauksensa oikeaan suuntaan. 5. pelistä eteenpäin Kanada oli voittamaton. I just can't help it. That's the way I feel. It's not a game. It wasn't a game. It wasn't a series. It was our society against their society. Ratkaiseva ottelua oli jäljellä 34 sekuntia ja tilanne oli tasan 5-5. Neuvostoliitto voittaisi tällä tuloksella sarjan. Paul Henderson päätti toisin. Almost every day of my life a Canadian will come up to me and shake my hand and say, you know, thank you for one of the greatest thrills of my life. Neuvostoliiton hegemonia hajosi myös MM-tasolla, kun Tšekkoslovakia vei mestaruuden 23 vuoden tauon jälkeen. Neuvostoliiton vielä tänä päivänäkin lyömätön voittoputki maailmanmestaruuksissa jäi 9 kultamitaliin. Suomi sai jalkeille toisiin kotikisoihinsa vuonna 1974 aikakautensa parhaan joukkueen. Mitalin kiilto silmistä hiipui kuitenkin maalivahti Stig Wetzelin dopingkäryn myötä. En mä nyt tiedä, osaanko mä sanoa sen ihmeellisemmin. Siis positiivinen tulos on näkynyt noissa dopingtesteissä. Mitään tämmöisiä aineita en ottanut, mistä tämmöinen positiivinen näyte olisi voinut niinku ilmaantua. Puolalaiset maalivahti Andrei Kats ja Vieslav Jobcik aiheuttivat Puolan MM-kisoissa 76 kansainvälisen jääkiekkoulun suurimman yksittäisen ottelun yllätyksen. Jobcikin 3 maalia siivittivät Puolan 6-4 voittoon täysissä voimissaan olleesta Neuvostoliitosta.
Vain 2 kuukautta aiemmin Neuvostoliitto oli voittanut Puolan 16-1. Neuvostoliiton kaataminen oli jokaisen joukkueen unelma. Voitto punakoneesta on painunut lähtemättömästi myös Ruotsin Börje Salmingin mieleen. The happiness with all the people around it and the guys, you know, in the team, and it was amazing. And you knew what, at then when you seen it, and you knew what how big it was to beat the Russians on the ice. Salming oli ensimmäinen eurooppalainen supertähti NHL:ssä. Kun ensimmäinen kaikille pelaajille avoin Canada Cup järjestettiin vuonna 1976, osoitti yleisö seisten suosiotaan Salmingille 5 minuutin ajan. Tšekkoslovakia on hallitsevana maailmanmestarina kova pala jopa Kanadalle. Maalivahti Drucilla pysäyttää jokaisen hyökkäyksen. Kun Novi tekee ottelun ainoa maalin, on Kanada lyöty, mutta molemmat joukkueet pääsevät lopulta paras 3 systeemillä pelattavaan loppuottelusarjaan. Päävalmentaja Scotty Bowman näyttää löytäneen lääkkeen Tšekin puolustuksen murtamiseksi. Kanada voittaa ensimmäisen ottelun 6-0. Toisessa osaottelussa vain voitto kelpaa Kanadalle. Viime hetkillä Kanada nousee 4-4 tasoihin. Ja Dario Sittler tekee ratkaisevan maalin jatkoajalla. Kanadan eristäytyminen 70-luvulla jarruttaa kansainvälisen jääkiekkoilun kehittymistä. Günter Sabetskin astuessa IHF:n johtoon alkavat uudet tuulet puhaltaa. 7 vuoden tauon jälkeen Kanada palaa MM-kisoihin Wienissä 77. Tosin paluu on tuloksellisesti kaukana odotetusta. Fides Positon johtama ryhmä pelaa kurittomasti ja häviää 2 ottelua Neuvostoliitolle yhteismaalin 19-2. Pelilo löytyy vain Tšekkoslovakiaa vastaan. Kukaan ei usko Ruotsin pystyvän lyömään Neuvostoliittoa 2 saman turnauksen aikana. Jos Ruotsi siihen kuitenkin kykenisi, voittaisi Tšekkoslovakia jo 2 kerran perättäen MM-kulta. Roland Erikssonin hattutemppu siivittää Tre Kruunorin voittoon Neuvostoliitosta ja samalla vie Tšekkoslovakian mestaruuteen. Tšekit uskovat Ruotsin voittoon vasta viimeisillä sekunneilla. Neuvostoliiton epäonnistuminen johti valmennusportaan vaihtumiseen. Uusi valmentaja Viktor Tihonov ei lähde kuitenkaan vaihtamaan joukkueen pelaajistoa. Pelaajat kiittävät voittamalla ylivoimaisesti maailmanmestaruudet 78 ja 79. Mutta konkaripelaajien pitäminen maajoukkueessa kostautuu kalliisti Tihonoville. Vuoden 80 olympiajäällä Lake Placidissa joukko amerikkalaisia yliopistopelaajia yllättää täysin suuren punakoneen. USA:lla oli tiedossa, kuinka kaataa maailman mahtavin jääkiekkojoukkue. We adopted a hybrid style. We took the best of the Europeans' tactics along with the North American tactics and the Canadian tactics and we blended them together. Herb Brooks ja hänen joukkueensa suoritti uroteon, jota muistellaan ihmeenä jäällä Miracle on Ice. Mike Ruzzioinen voittomaali 10 minuuttia ennen päätöstä sinetöi kaikkien aikojen jääkiekkoyllätyksen. Ruzzioinen, jolla oli vielä rutkasti pelivuosia jäljellä, päätti lopettaa uransa ottelun jälkeen. Voitettuaan olympiakultaa sensaatiomaisella tavalla Ruzzioinen päätteli, ettei mitenkään voisi enää saavuttaa mitään parempaa. Tihonov syyttää tappiosta troikkaa Mihailov, Petrov, Harlamov ja kolmikko ei enää koskaan pelaa maajoukkueessa. Tihonov keräsi uudenlaisen ryhmän kasaa vuoden 1981 Canada Cupiin. Edessä olisi hyvä tilaisuus takaisinmaksuun. Kanada on päättänyt uusia vuoden 1976 Cupin voittonsa, mutta Tihonovilla on nyt käytössään uusi salainen ase. Todennäköisesti kaikkien aikojen paras viisikko astuu nyt parrasvaloihin. Krutov, Larionov, Makarov, puolustuksessa Fetisov, Kasatonov. Viisikko
Viisikko pelaa yhteen kuin pystyisivät jakamaan ajatuksensa, mutta pelitapa ei ole täysin konemaista. Jokaisella kentän jäsenellä on omat vahvuutensa ja omintakeinen pelitapa. Neuvostoliitto lyö Kanadan Montrealissa peräti 8-1. Tappio on Kanadalle kautta aikain sen suurin sellaisella joukkueella, jossa ovat mukana kaikki parhaat pelaajat. Pohjois-amerikkalainen ja eurooppalainen pelityyli alkavat pikkuhiljaa imeä vaikutteita toisistaan. Eurooppalaiset ottavat pelitapansa hieman lisää kovuutta, kun taas Kanada ja USA kehittävät joukkuepelaamista ja yksilöllistä taitoa. Mutta silti kumpikin ne kuppikuntaa nojaa perinteisiin arvoihinsa. Moni lahjakas kanadalainen, kuten Mario Lemieux, esiintyy Kanadan maajoukkueessa Prahassa 85. Moni heistä tulee aikanaan loistamaan NHL:n parrasvaloissa. 20-vuotiaan ihmelapsen Lemieuxn ja kumppaneiden avulla Kanada kaataa ensimmäistä kertaa Neuvostoliiton MM-kisoissa 24 vuoteen. Yhtäkkiä kultainen mitali on Kanadan ulottuvilla vuosikymmeniin. Ratkaisupelissä Tšekkoslovakia vastaan Kanada ei anna otteen lipua vastustajalleen. Kumpikin joukkue on lähellä voittoa. Jiří Šéba on tehnyt ottelussa jo 2 maalia. Hänen 3. maalinsa alivoimalla jää elämään jääkiekon kultaisiin hetkiin. Mně taky osobně se líbil ten třetí, protože už jsem nevěřil, že toho beka udělám. No a potom z posledních sil jsem přišel na toho golmana. Asi to bude ta pardubická klička od Ládi Martince. Bronssiset mitalit ovat iso pettymys Neuvostoliitolle. Vuotta myöhemmin kotikisoissaan Neuvostoliitto oli jälleen voittamaton. Ainoastaan Ruotsi aiheutti hieman Neuvostoliiton voitonmarssilla vaikeuksia viimeisessä ottelussa. Neuvostoliitto voitti maansa 20. maailmanmestaruutensa ja ohitti täten kaikkien aikojen tilastossa Kanada. Ruotsi oli metsästänyt tuloksetta MM-kultaa jo 4. vuosisadan. Joukkue kruunasi turnausvoittonsa Wienissä 87 voittamalla Kanadan peräti 9-0. I don't find any words for it. It's the biggest thing in my life. I think it's one of the biggest thing in Swedish hockey for a long time now. So I think everybody is really happy with the way it turned out and I don't know what to say. Suomalainen jääkiekkoilu elää tällä hetkellä historiallisia hetkiä. Ottelussa Neuvostoliittoa vastaan täällä Calgaryn Saddle Dome -hallissa on peliaikaa jäljellä enää 30 sekuntia. Suomi johtaa tätä peliä maaleen 2-1 ja jo tasapelikin riittää tuomaan meille täältä hopeamitalit. Koskaan aikaisemmin emme ole pystyneet Neuvostoliittoa arvokisoissa voittamaan, emmekä edes pelaamaan tasan. Hopeamitalit ovat Suomen joukkueelle nyt todella lähellä. It comes now, silver. Neuvostoliitossa otetaan käyttöön perestroikka ja glasnost, uuden rakentaminen ja avoimuus. Larionov kritisoi avoimesti Tihonovin vanhakantaisia valmennusmetodeja. Tihonov erottaa Larionovin sekä Fetisovin maajoukkueesta. Прошествие времени можно было просто догадываться в то время, в общем, какую ответственность, в общем, ребята взяли на себя, в общем, это действительно серьёзный мужественный шаг. Aikanaan rautaisiriipu hajosi ja tilanne kääntyy päälailleen. Tihonov saa olla tyytyväinen, kun osa NHL:ään siirtyneistä pelaajista saapuu maajoukkueeseen. Ainoastaan Fetisov ja Makarov ovat mukana kuuluisasta kentällisestä MM-kisoissa vuonna 90. He voittavat vielä kerran Tihonoville kultaa, Neuvostoliiton viimeisen.
Boris Mihailov, mies joka juhli pelaajana MM-kultaa vuonna 1975, valmentaa Venäjän maajoukkuetta 18 vuotta myöhemmin. Vanhat neuvostotähdet ovat poissa, ja vaikka uudet pelaajat pystyvätkin voittamaan Venäjän ensimmäisen maailmanmestaruuden, on itä-eurooppalaisten dominanssi tullut päätökseen kansainvälisessä jääkiekossa, ainakin hetkeksi. Kansainvälisen liiton johdossa Günther Sabetskin aikakausi tulee päätökseen, mutta hän ehtii vielä muuttamaan MM-kisojen loppusarjan nykyiseen pudotuspelimuotoonsa vuodeksi 1992. Uusi järjestelmä näyttää sopivan Ruotsille, joka hallitsee kaukaloita 90-luvun alussa. Ensimmäinen eurooppalainen ykkösvaraus NHL:ssa Mats Sundin pelaa Ruotsin joukkueessa yhdessä vasta 18-vuotiaan Peter Forsbergin kanssa MM-kisoissa 1992. Kahta vuotta myöhemmin Forsbergin kuuluisa rangaistuslaukausmaali ikuistetaan ruotsalaisiin virallisiin postimerkkeihin. Lillehammerin olympiakisojen loppuottelussa Ruotsi ja Kanada eivät saa paremmuudestaan selvää edes jatkoajan jälkeen. Itse postimerkissä maalivahdin paita ei vastaa oikeaa, sillä maalissa ollut Corey Hurst ei antanut lupaa käyttää pelinumeroa. Ruotsi voitti Lillehammerissa maansa ensimmäisen olympiakullan. Kaksi kuukautta Lillehammerin jälkeen Kanada pääsee kuittaamaan tappionsa Italian MM-kisojen finaalin rankkarikisassa. Jari Kurri tasoittaa tilanteen Suomen metsästäessä ensimmäistä MM-kultaansa. Luke Robitaille on seuraavana vuorossa. Hetken näyttää jo siltä, että Robitaille kadottaa kiekon, mutta suomalaisten harmiksi kontrolli löytyy viime hetkellä. Mika Nieminen voi vielä pelastaa kaiken. Bill Runford ei varmasti ole hypännyt ikinä yhtä korkealla. Kanada voittaa ensimmäisen MM-kultansa 33 vuoteen. Runford ja Robitaille ovat joukkueen suuret sankarit. Suomi oli kiertänyt MM-kisoja jo yli puoli vuosisataa. Vuoden 1995 ilta Tukholman Klubenissa oli vihdoin päättävä pitkän odotuksen. Hyvin Peltoselle. Peltonen yksi yhtä vastaa tilanne. Ja jättö! Ja hyvä jättö tuleekin. Ja siellä lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Niinimaa laukaisee. Ja Ville Peltonen jysäyttää 8.07 ajassa Suomen 1-0 johtoon. Kovaa laita taistelua, Lehtinen, hyvin Ville Peltoselle ja Peltonen vetää! Nyt saa jo vähän venyttää lauseita, 2-0! Suomi pääsee 2-2 vastaan, Ville Peltonen, Saku on takana. Saku, ja siinä on paikka, ja sieltä se tulee! Ville Peltonen, 3-0! Mutta se on kyllä tosi vaikea tehtävä ja Koivu pyörittää sinne puolustuksen keskustaan. Losikkapuolelta laukaus. Saman tien tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on! 4-0! Ja jokohan nyt taittuu! Joko nyt taittuu selkäranka! Ei kuulu Sverige, vaan kuuluu Suomi. Sekunnit kuluvat. Olsson. Suomi on maailmanmestari. Ruotsi vielä yrittää. Myllys torjuu. Liput liehuvat. Klubben huutaa. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Suomi ottaa MM-kultaa. Se on siinä! Se on siinä! 4-1. Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut. René Faselin johtokaudella IIHF ottaa mukaan ensimmäistä kertaa naiset ja NHL-pelaajat mukaan olympiakisoihin Naganoon vuonna 1998. Naisten loppuottelussa Kanadan maalivahti Manon Room päästää taakseen 2 maalia. Kolmas lipuu tyhjään verkkoon.
Shannon Miller, Kanadan valmentaja ja siviilissä poliisi, itkee tappion tuomaa tuskaa pelaajiensa kanssa. Aina kaiken voittaneelle Kanadalle hopea ei riitä. Kanada ottaa omansa takaisin 4 vuotta myöhemmin Salt Lake Cityn olympiakisoissa. Kaikkien aikojen naispelaaja, Suomessakin Kirkkonummella pelannut Hailey Wickenheiser, palkitaan turnauksen parhaana pelaajana. Hän tekee turnauksessa 10 pistettä 5 pelissä. Ruotsista tulee ensimmäinen eurooppalainen joukkue, joka voittaa Kanadan tai USA:n arvokisoissa. USA kaatuu Torinon välierässä, mutta finaalissa Kanada on vielä vahvempi. Kanadan naiset hallitsevat kansainvälistä kiekkoa jopa paremmin kuin Kanadan miehet aikoinaan. NHL:ssä vietetään olympiataukoa ensimmäistä kertaa Naganon turnauksen vuoksi. Suurin osa NHL-pelaajista edustaa kotimaataan Naganon tähtisikermissä. We get the best athletes from all over the world for every sport, and it only happens once every 4 years, and only the best get to go to the Olympic Games. I think it's wonderful. Tšekin päävalmentaja Ivan Linka valitsee yllättäen monta pelaajaa Tšekin omasta liigasta joukkueeseen. 35-vuotiasta Vladimir Rosiskasta leivotaan kapteeni. Tšekki muodostaa Kanadaa vastaan läpäisemättömän puolustusrintaman. Wayne Gretzky jää yllättäen valmentaja Mo Crawfordin rangaistuslaukojen listan ulkopuolelle. Tšekeillä on täysi luotto maalivahti Dominik Hasekiin. Venäjä ei finaalissa pysty läpäisemään Tšekin punomaa seittiä. Tähtihyökkäjä Jaromir Jágr on kuitenkin tarkoin vartioitu. Puolustaja Petr Svoboda laukoo Tšekin kiekkohistorian tärkeimmän osuman finaalin viimeisessä erässä. Olympiahistorian yksi tiukimmista otteluista päättyy Tšekin 1-0 voittoon. I've played hockey for a long, long time. I never won the gold medal before, and I was so happy to win it in the best tournament in the world. There's no any better tournament than Olympic Games, and everybody followed these games, so I know we didn't make only ourselves happy, but we made all 10.5 million people in the Czech Republic happy, and it was such a great feeling. Tšekkiläisen kiekkohistorian vahvin aikakausi kiteytyy suomalaisten kustannuksella David Moravecin jatkoaikamaaliin vuoden 2001 MM-kisojen finaalissa. Naganon olympiakisojen kompuroinnin jälkeen Kanadan managerilla Wayne Gretzkyllä oli vain yksi tavoite, palauttaa lajin emämaan kunnia. Kaikki tähdet Mario Lemieux'n johdolla ovat mukana Salt Lake Cityssä. Joukkue ohjaa laivansa karahtamatta karille aina viimeiseen hetkeen saakka. Helmikuun 24. vuonna 2002 lopettaa Kanadan 50-vuotisen odotuksen olympiakullasta. Kanada selviää vuotta myöhemmin voittajana myös toisesta ottelusta, joka jää historian kirjoihin. Helsingin MM-kisojen finaalin jatkoerässä Anson Carter sujauttaa kiekon Tellqvistin suojen alta. Mutta käykö kiekko maalissa? Kaikki katseet ovat kääntyneet päätuomari Sindleriin. Pelaajien kasvolta luettavissa kiekon on täytynyt käydä maalissa. 10 minuutin tarkistuksen jälkeen Ylen TV-lähetyksen kuva kertoo kiekon ylittäneen maaliviivan. Ensimmäistä kertaa MM-kulta ratkeaa videotarkistuksen jälkeen. Kanada pääsee juhlimaan samaa maalia 2 kertaan. Ruotsin verkot venyvät turnauksissa helpolla tavalla. Tommi Salon mitalipelit maksanut imurointi Salt Lake Cityssä unohtuu vihdoin Torinossa. Saku Koivun maila katkeaa 3. erässä aloituksessa ja Ruotsi lyö jälleen kerran Suomen ottaen olympiakultaa.
Mukana Tre Kronorissa olivat Peter Forsberg ja Mats Sundin. Kahta kuukautta myöhemmin vain harvaa Ruotsin kultamitalisti on mukana Rian MM-kisoissa. Wayne Gretzkin jälkeen suurin nuori lupaus, 18-vuotias Sidney Crosby, on mukana Kanadan joukkueessa. Kanada häviää välierässä Ruotsille 5-2. Crosby luo suurimman paineen Ruotsin maalille. Mika Hannula torppaa maalia juhlivan Crosbyn jäänpintaan. Crosby pystyy jatkamaan, mutta Ruotsi etenee finaaliin. Loppuottelussa Ruotsi kaataa Tšekin. Joukkueesta 8 ruotsalaista juhli aiemmin Torinossa olympiakultaa. Yksi heistä on Jörgen Jönsson, joka tekee turnauksen viimeiseksi jäävän voittomaali. Ruotsista tulee ensimmäinen maa, joka voittaa samana vuonna sekä olympia- että MM-kultaa. Jönsson voittaa vielä keväällä Ruotsin mestaruuden ja kerää kaudesta ainutlaatuisen voittojen sarjan. Moskova 2007. Suomi tilaa Aleksandr Ovetškinin unelman kultamitalista. Mutta finaalissa Kanada on Suomea vahvempi. Andy Murray voittaa jo kolmannen MM-kultansa. Guys, just we talked about the fact that our passion for hockey in Canada, our emotion level, that we've got the deepest emotional well in the world for the game of hockey. And I'll tell you, when Rick Nash is going in on that breakaway in the last minute or so, 31 Canadians were carrying their emotions with them, guys. And just a great victory for us today. Great job. Vuoden 2008 MM-kisat pelattiin historiallisesti ensimmäistä kertaa lajin emämaassa Kanadassa. Suomi täydensi Quebecin pronssiottelussa mitalien sarjansa, joka on jo kasvanut komeisiin lukemiin. 10 MM-mitalia, 3 olympiamitalia ja vuoden 2004 World Cupin kakkossia. 237. maaottelu Ville Peltoselle. Ja yksi kruunu lisää myöskin tämän ikileijonan kaulaan ja käteen. Kanadan MM-kisojen finaali isäntien ja Venäjän välillä olikin sitten yksi kaikkien aikojen loppuotteluista. Kansainvälisen jääkiekkoilun historia on nyt 100-vuotinen. Tuoko seuraava vuosisata lisää mestareita jääkiekkoilun historian lehdille?